ho, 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 ho. Tervetuloa jälleen kerran takaisin Videospacein videojoulukalenteri ja minä olen Videopukki ja tämä tulee teille suoraan Tampereen videotunturilta. Ja hei, mitä ei joulu olisikaan ilman turpaan vetoa, ei mitään. Ja mulla on tässä seuraavaksi tämmönen turpaan veto elokuva. Ja paina sitä peukkua sitten, tykkää tästä videosta heti kun tiedät mistä elokuvasta minä puhun, kyllä. Koska nyt ensimmäisenä minä luen sitten takakansi tekstiä, sit mä kerron vähän omia ajatuksia tästä elokuvasta. Ja sitten lopuksi, kun saadaan selville mistä elokuvasta minä oikein puhun, niin sitten sinä saat luvan kommentoida siihen videon alle sitten tekstiä. Ja näin ollen olla mukana arvonnassa, jossa voit voittaa tämän elokuvan pukin konttiisi, joten nyt tarkkana. Sitten lähtee takakansi teksti. Kunnioita vanhempiasi. Nönnönnö, jota näyttelee Nönnönnö, pistää paljain nyrkeen porukkaa nippuun luita murskaavassa tositapahtumien inspiroivassa toimintatrillerissä. Lähes 40 vuotta yhteiskunnan, itse asiassa tuossa lukee yhteiskunnan, hyljäksimänä elänyt Vietnam-veteraani, sotaveterani muuttuu hetkessä paikalliseksi kuuluisuudeksi, kun hän menee väliin kaupungin bussissa tapahtuneeseen rasistiseen viharikokseen, joka päätyy videopätkänä nettiin. Mutta kun hänen paras ystävänsä murhataan ja poliisi vaikuttaa haluttomalta auttamaan, päättää Vega vielä uuden lempinimensä äärimmäisyyksin, hakien vanhan ajan oikeutta korruptuneita poliiseja ja rikollisten pormestaria vastaan. No niin. Eli tämä on toiminta-elokuva vuodelta 2012, ja sen on ohjannut ei Martin Scorsese, vaan semmonen äijä kuin odottakaa pikku hetki, Greg Moss. Tämä on toisaalta, tämä on minulle aivan tuntematon jäbä. Mutta tämä jäbä, joka tässä näyttelee, ei todellakaan ole tuntematon. Minä puhuin itse asiassa tästä jätkästä viimeisessä Steven Seagal syksyn jaksossa. Ja jos sä muistat, mistä mä puhun, niin sit varmaan ehkä arvaa tämänkin, jos siitä olet nähnyt tämän. Mutta tämä elokuva oli vähän niin kuin, vähän niin kuin Death Wish, mutta niin kuin periaatteessa Vigilante elokuva Death Wish tällään, mutta niin kuin vähän niin kuin tuotu moderniin ympäristöön ja vähän niin kuin tehty niin kuin tämmönen ghetto-versio tästä. Vähän niin kuin, kuten tässä Death Wishin remakeissa, missä näyttelee Bruce Willis, niin vähän siinäkin tuotiin tätä vähän tämmöistä somehommaa ja YouTube-hommaa, eli tää niinku tosiaan hakkaa se joukon gangbangereita tää äijä niinku linja-autossa, ja sit siitä tulee semmonen somejulkis, ja sitten kaikki tuntee sen kadulla, että joo, moro, moro, tällä. Ja sitten se myös ystävystyy naapurissa asuvaan YH, tai siis ongelmallisessa avioliitossa elävään naikkoseen ja tämän poikaan, ja heistä tulee sitten niinku tämmönen uusioperhe sitten. Itse asiassa tässä elokuvassa oli ehkä yllättävän vähän, paljon vähemmän tämmöistä vigilante actionia, koska sitten tää muuttuu vähän tämmöiseksi salapoliisi thrilleriksi tai semmoiseksi, kun tämä meidän päähenkilö sitten, se kaverina on semmoinen toinen äijä, joka saa selville USB-tikulle, niin saa selville tämän sen paikallisen rikollisbossin ja sitten korruptoituneen pormestarin niin kuin yhteisiä hämärähommia. Se meinaa mennä se paljastamaan nämä sitten lehdistölle tai jotain semmoista, hyvin tyypillinen lähtökohta. Ja sitten se niin kuin murhataan, ja sitten tämä meidän niin kuin tämä päähenkilö niin lähtee sitten selvittämään, että mistä tässä oikein on kyse. Pormestari näyttelee toi Ron Perlman, ja tää Ron Perlman on ehkä tässä leffassa yhteensä ehkä niinku, en mä tiedä, olisiko se kuvauspaikalla varmaan ollut yhden kokonaisen päivän. Se näkyy tässä leffassa ehkä niinku, mitä, ehkä yhteensä 10 minuuttia, ei sitäkään varmaan. Ja sitten toinen tunnettu näyttelijä tässä oli hetkinen, se oli Forrest Whitaker, Charles S. Dutton, eli muistatte Alien kolmosesta tämän kaljupäisen ison jäpän, niin se oli tässä, joka näytteli sitä rikollisjengen bossia. Mutta meidän tämä itse
parasta tässä on niin kuin, totta kai tässä elokuvassa on tämä itse nimikkohahmo, jota näyttelee sitten herra nimeltä Danny Trejo. Eli se on kovan näköinen jävä ja se on tässä aika vanhan näköinen, mutta silti kyllä, niin kuin, kyllä sitä taistelumuovit menee. Joskin ei näy nyt mitään maailman parhaita, että välillä näkee niin kuin, ihan selvästi, että niin kuin, iskut ei osu ja tällä. Eikä tätä hommaa yhtään auta, niin kuin, siis tosi onnettomat CGI-tehosteet, niin kuin, räjähdystehosteet. Siinä oli se joku autoverstas, mikä räjähti. Niin oli kyllä niin kuin, helvetin heikosti tehty. Sitten mä ihmettelin, satana, siinäkin vittu, mikähän vittu siinä on, satana, että miten se, siis tämä Danny Trey on se kaveri, se on joku... Siis meniköhän multa jotain ohi sitten, ehkä se on mahdollista, mutta siis, mutta miten tää niinku äijä, niin siis se on joku spuke, niin miten se niinku tuntee tämän niinku rikollispomon ja sitten sen pormestariin, miten se niinku on niiden lähipiirissä, ja siis joku tavallinen kadunmies. Ja siis se, että se ei edes osaa käyttää tietokonetta, siitä huolimatta se oli sitten kuitenkin, että oho, vittu, täällä on tietokone auki, vittu, mä kopsaan täältä kaikki nämä tiedostot tällä. Ja sit joo, tää todistaa, tässä on niinku selvästi näitä dokumentteja, mikä todistaa sitä, että nämä tekee yhteistyötä, nämä pormasten. Niin se on saanut nämä kopsattua itselleen sitten jotenkin niinku. Okei. Mun mielestä tää on vähän uskomaton tapaus, mutta niinku, no menköön nyt sitten, mutta se niinku, vittu kun ei oikein maailma edes toimi noin, että vaikka sulla olisi mitä tahansa todisteita, niin siis kuka tahansa voi sanoa, mitä sitten? Niinku ei toi todista mitä, sä oot itse tehnyt näitä satanan PDF:iä tänne, että niinku joo. Ihan niinku joku niinku, joo vittu, tää todistaa, mäkin kirjoittaisin tästä, joo vittu, on ihan varma, mä kävin eduskunnassa yksi päivä, niin mä huomasin siellä tietokoneen auki, mä kopsasin heti kaikki tiedostot itselleni USB-tikulle. Tässä lukee selvästi, että joo, Sanna Marin ja Putin on tehnyt salaisen sopimuksen, että se Suomen Turku luovutetaan Venäjälle tai jotain. Joo, lehdistö heti uskoisi tämmöisen asian. No, ehkä mä ajattelen nyt vähän liian pitkälle, koska tää elokuva ei kyllä sitä ansaitse. Olisin kaivannut enemmän toimintaa, enemmän kaikkea. Tää on aika todella keskinkertainen ja oikeastaan senkin ali, että joulukalenteri on täynnä tämmösiä herkkupalleroita. Ja jos sinä nyt arvasit, että kyseessä on elokuva Bad Us, niin olet oikeassa ollut kyllä. Ja toivottavasti paina sitä tykkää ja... Nyt, koska nyt ainakin tiedät, mistä puhun. Ja ymmärtääkseni tälle on jatko-osakin, minkä nimi on Get This. Se on Bad Us 2, Badder Asses, tai jotain semmoista. niin, se on varmaan tahalteen tehty, että joo, tää on kyllä aika tyhmä nimi, mutta antaa mennä, joo. Joo. En suosittele kyllä, mutta jos sä nyt haluat tämän itsellesi, niin kommentoi tuohon alakenttään. Oletko sinä nähnyt Bad Us? Oletko sinä nähnyt Badder Asses? Haluatko sinä nähdä Bad Usin? Mä arvotan randomisti kaikille tai kaikki perkele pukki saatana, kun Bad Us perkele kattelu liikaa, niin kaikkien kommentoijien kesken arvon sitten sieltä kuka tämän saa itselleen sitten, että kannattaa pistää kommentteja ja todellakin kannattaa tilata tämä kanava, koska vain tilaajille on nämä sitten nämä arvonnat sitten, että ne, ettäs tiedät, että jos vaikka kommentoit, mutta et ole kanavan tilaaja, niin sorry, ei voittoa. Mutta joo, Bad Us, Danny Trejo, jees, ja muutenkin näin. Mutta näillä mennään, ei aina voi voittaa, mutta se on ainakin varma, että joulu on muutaman päivän päästä, joulu on 16 päivän päästä, mutta ei, se on tulossa kuitenkin, joten muistakaa olla sitten todella badass, ja niin saatte paljon hyvää joulupukilta. Palataan huomenna asioihin. Se on moro tällä kertaa. Ohohohoho.